mahtavaa keskustelua ja kiitos Elli moderoinnista. Aletaan lähestyä tilaisuuden loppua ja on aika kysyä, mitä seuraavaksi? No, seuraavaksi haluatte tietysti kaikki kuumeisesti lukea reseptikirjan kannesta kanteen. Se löytyy osoitteesta ilmastojohtajat.fi. Sinne oman sähköpostiosoitteen syöttämällä pääsette lataamaan. Me keräämme ne sähköpostiosoitteet, jotta voimme kysyä teiltä palautetta siitä reseptikirjasta ja myöskin teille vielä jakaa sitten lisää näitä esimerkkejä ja hyviä käytäntöjä, joita tästä hankkeesta on. Aina voitte sitten halutessanne sitten tämmöistä lisätietoa kaipaa, niin pääsette niistä kyllä sitten eroon. Mutta toivomme, että kun reseptikirjaan tutustutte, niin myös sitten ennemmin tai myöhemmin saamaan ne palautekyselyyn vastaisitte. Kuten sanottua, Pasi mainitsi jo tuossa tilaisuuden alkupuolella, että reseptikirjaa on tehty jatkojalostettavaksi. Se ei ole valmiit vastaukset kaikkeen, vaan se on se kutsu keskustelemaan ja kehittämään näitä asioita. Ja meidän tavoitteena olisi jatkaa tätä työtä niin, että edelleen tätä reseptikirjaa ja sen rinnalla ehkä näitä itsearvioinnin, vertaisarvioinnin työkaluja ja toimintamalleja kehitettäisiin niin, että ne tavoittaa mahdollisimman paljon Suomen kuntia ja palvelisi sitä ilmastotyötä mahdollisimman hyvin. Ja tähän oppien jalkauttamiseen, vertaisarvioinnin, itsearvioinnin toimintamalliin ja siihen muiden kuntien esimerkkeistä oppimiseen tarjoutuu ensimmäinen mahdollisuus nyt tässä ilmastojohtajat-hankkeessa. Hanke vielä jatkuu syyskuuhun asti ja meillä on tulossa tämmöiset ilmasto-oppimot, joissa sitten kunnilla on mahdollisuus tosiaan arvioida, tunnistaa niitä omia kehityskohteita ja oppia toisten kuntien hyvistä käytännöistä vielä konkreettisemmin. Ensimmäinen oppimo on ilmasto-oppimo on Hämeenlinnassa 7.4. Lisätietoa siitä seuraa. Laittakaa kalenteriin, jos kiinnostaa vielä jatkaa tämän asian pohdinta, ottakaa vaikka kunnasta joukkue mukaan sinne oppimaan. Toivottavasti tapaamme siellä. Ja otetaan vielä viimeinen mentimeter. Ei sittenkään ihan viimeinen, koska vielä tämän jälkeen tulee myös palaute tästä tilaisuudesta, mutta. Eli kysymys kuuluu, mistä aiheista haluaisitte kuulla lisää muiden kuntien ilmastojohtamisen esimerkkejä? Tähän ilmaantuu kohta sellainen sanapilvi. Kannattaa sellaisia perusmuodossa olevia vastauksia suosia. Ne samanmuotoiset sanat sieltä sitten löytyy. Ja yhden tai kahden sanan vastaukset ehkä parhaiten toimii tässä kysymyksessä. Nyt oli vaikea kysymys, tai sitten mentimeetteri käytössä on haasteita. No niin, sieltä alkaa ilmaantua. Hankinnat. Hiilinielujen mittaaminen. Valtuutettujen motivointi. Epäonnistumiset myös jakoon, ne on tärkeitä. Oppien jakaminen ei aina ole vain onnistumisten kautta. Budjetointi, kaavoitus, viestintä, sitouttaminen.
sinne tulee kirjava joukko erilaisia toiveita. Hankinnat, budjetointi, viestintä, kaavoitus, sitouttaminen, osallistaminen nousee ehkä ylitse muiden. Hieno. Kiitos. Saanko... Jahas, no niin, sitten. No, ei se mitään. Mennään vain toki tähän. Tämä sopii oikein hyvin tähän väliin. Elikkä nyt tässä kohtaa haluaisimme kysyä vähän teiltä palautetta tästä tilaisuudesta. Ja jätetään tämä kysymys sitten vielä hetkeksi auki, että jos ette kerkeä, kun mä täällä puhun eteenpäin, niin vastata kaikkiin kysymyksiin, niin palautetta saa sitten jatkaa edelleen antaa. Okei, jätetään tuo kysymys tuonne auki, voitte vastailla siihen ja minä tässä vähän vielä sanailen. Otetaan loppuhuipennukseksi, nyt olimme siis ilmastojohtoisen reseptikirjan julkistustilaisuudessa, niin voisimme mennä sinne reseptikirjan lataussivulle. Voitko avata sieltä sen linkin? Demo-efekti. No niin, pieni hetki vain. Mutta tosiaan... No niin, en jatkakaan, kun saimme videon toimimaan. Katsotaan pieni video vielä tähän loppuun. Tämä on niin suosittu, että ruuhka on valtava. Katsotaan, kuinka käy. Päästäänkö katsomaan loppukevennyksenne tämä video vai ei. Mutta tänään tosiaan tavoitteena oli... herätellä ajatuksia siitä, mitä on ilmastotavoitteiden johtaminen kunnassa, miten sitä voi, sen tilaa voi arvioida ja siinä kehittämiskohteita tunnistaa, ja tarjota myös konkreettisia ideoita ja esimerkkejä sen käytännön toteuttamisesta. Toivottavasti tämä on herättänyt teissä ajatuksia. Me otetaan tosi mielellään vastaan palautetta, kysymyksiä, toiveita siitä, että mitä te vielä haluaisitte tästä aiheesta kuulla. Ja video ei ehkä nyt lähde pyörimään. Esimerkillinen ilmastokunta syntyy näistä johtamisen aineksista. Tarvitaan joukko innostuneita ilmastojohtajia, joille leivotaan selkeät roolit ja vastuut. Lisää joukkoon myös paljon aktiivisia kuntalaisia ja paikallisia toimijoita. Kun ainesosat on kerätty, kypsytetään kunnan strategiaan ilmastotavoitteet. Sitten ripotellaan päälle runsaasti yhteistyötä, tavoitteiden seurantaa ja avointa viestintää. Näin innostus leviää koko kuntaan ja ilmastotavoitteet muuttuvat todeksi. Lisää hyviä ja kunnissa testattuja käytäntöjä löydät ilmastojohtamisen reseptikirjasta. Lataa reseptikirja nyt. Jee, kaikki lataamaan. Hyvä. Sitten vaan vastatkaa tilaisuuden palautteisiin ja älkää karatko ihan vielä. Minä kiitän ja OP lopuksi kiittää. Kiitos.
erinomainen päivä ollut. Uskon, että on ollut kaikille. Eli kiitos Motiva, Tiia, Elli. Kiitos äskenen tai alussa sanon ympäristötiedon foorumi, Outi, Vilppu eli Kaisa. Ja kiitos kaikille esiintyjille, panelisteille. Täällä on ainakin mulle mahtava päivä. On ilo, että tässä on saanut olla mukana. Ja jatketaan. Ja musta tämä viimeisenä sanoi, että se on oleellista, että tämä jatkuu. Ja niitä kommentteja halutaan, kehitetään tätä, katsotaan mihin tämä johtaa, ties minne saakka. Tässä on erinomainen pohja yhteistyölle. Ja tätä varmasti esimerkiksi Kuntaliiton kanssakin edistetään eteenpäin. Mutta kiitos Motiva erityisesti.